Mä oon Forssellin Martta. Meillä on tämmönen, miksi näitä nyt kutsutaan, tämmönen työryhmäesitys. Nämähän on aina parhaita, että on ollut kuin monta nimeä tekemässä. Mutta mä aloitan, mä oon Forssellin Martta. Mä työskentelen tässä LAPE-hankkeessa, mutta mun paikkani on tuolla tietopalvelut-osastolla. THL, tilastot ja rekisterit yksikössä. Aloitetaan, mikä tämä tietopohjaesityksen paikka tässä LAPE-infograafissa on, niin se on tietenkin täällä taustalla on tieto kohdassa, joka on ikään kuin muu kuin tämä lapsibudjetointi siinä. Eli tavoitteena on tuottaa kattavasti tietoa lasten ja perheiden hyvinvoinnista ja palveluista, ja että sitä tietoa pystyttäisiin myös hyödyntämään. No sitten, kun ollaan moderneja nykyaikaisia virkamiehiä, niin täytyy tietenkin näyttää, miten tämä asia suhtautuu soteen. Ja nämä on nämä viralliset alueuudistuskalvot näistä uuden soten kulmakivistä. Vahva järjestäjä, palveluiden integraatio, valinnanvapaus, kustannusten kasvu, hillintä ja digitalisaatio. Otetaan nämä tässä nyt annettuina, mutta kommentoin vähän tätä tietopohjan näkökulmasta, eli tuo vahva järjestäjä. No, se tarkoittaa tietenkin sitä, että tarvitaan tietoa siihen järjestämisen tueksi, juuri niin kuin tuossa oli puhetta, esimerkiksi kunnasta, kunnan palveluista. No, palveluiden integraatio enemmän kuin että raha seuraa asiakasta, tarvitsee tarkoittaa sitä, että se tieto seuraa sitä asiakasta, jotta todella voidaan niihin asioihin puuttua. Valinnanvapaus tarkoittaa, että asiakkaallakin pitäisi olla tietoa. Tämä on näistä ehkä kaikkein vaikein, mutta ohitan sen juuri sen takia kaikkein kevyiten. No, kustannusten kasvun hillintä tarkoittaa sitä, että valtion ja maakunnan pitäisi pystyä seuraamaan. Eli taas tarvitaan tietoa, ja tämä digitalisaatiokohta täällä onkin kaikkein selviten sitä, että tieto tässä pelastaa, ei tämä muuten onnistu. Eli vaikka sanotaan, että soten kulmakivenä on se, että yksityiset pystyvät tuottamaan halvemmin ja muuta, niin kyllä tämmöisen tietopohjan kanssa työskentelevän henkilön kannalta tämä näyttäytyy ennen kaikkea siltä, että tämä tietopohja tässä pelastaa, että mikään palanen ei liiku ilman hyvää tietoa. No, jos ajatellaan lasten ja nuorten ja perheiden tietoa, mutta ihan mitä tahansa sote-tietoa tai vaikka sitä kuntatietoakin, niin sitä tietoa on kyllä paljon. Ongelma on, että se on hajanaisesti saatavilla, ja se, että mikä tieto todella on merkityksellistä, niin se on usein jossain määrin kyseenalaista. Ja sitten on selvästi sellaisia puuttuvia tietoja, ei tiedetä asioista. Ja nyt jos ajatellaan vielä tätä täydellistä lapsi- ja perhetiedon ajatusta, niin ensinnäkin tuskin se koskaan on tällä tavalla täydellinen. Niin kuin varmaan ei se perhekään ole täydellinen. Varmana jossa on jotkut väärin täytetty tiskikone tai jotain lymyilee näidenkin onnellisten hymyjen takana. Ja se, me ei olla kirjoittamassa mitään romaania tästä lasten ja perheiden elämästä, joten se paras mahdollinen tietopohja on auttamatta aika summunen. Ja onko se nykytila sitten jotain tällaista? Että hahmotetaanko me edes, mitä me yritetään kuvata niitä lapsia ja nuoria, heidän tilannetta ja heidän palveluitaan? Ehkä se on pikemminkin tällainen, että on joitain palasia, joista meillä on paremmin tietoa, mutta siinä on niin kuin paljon, mikä on mysteeri. Ja nyt se, mitä me tässä LAPE-hankkeessa pyritään tekemään, niin pyritään ikään kuin tilkitsemään näitä suurimpia tietoaukkoja täällä, että saadaan niin kuin lisää sitä informaatiota. Mutta sitten toinen ikään kuin yhtä tärkeä asia, tai ei ainakaan, jos ei ihan yhtä tärkeä, niin ei merkityksetön ole se, että sillä paremmalla raportoinnilla järjestetään niitä palasia niin, että ne on helpommin hyödynnettävissä ja ymmärrettävissä. Se on tieto, joka ei ole siellä jossain palvelimilla piilossa, vaan se on sellainen, jota voidaan oikeasti käyttää ymmärtämään sitä
kuntien ja maakuntien tilannetta ja myös yksittäisten lasten ja asiakkaiden. No, tämä ilmiöpohjainen raportointi on siis lähtee siitä, että tiedot järjestetään välittämään tätä kokonaiskuvaa. Ja tällaisten aineistojen, kuten esimerkiksi kouluterveysaineistojen, huolellinen raportointi on tietysti mielessä toissijaista. Se on silti olennaista, eli nämä ei ole niin kuin vastakkaisia, että katsotaanko me jotain tiettyä kohtaa vai katsotaanko me sitä kokonaiskuvaa. Ne tarvitsee joka tapauksessa huolellisesti kuvata ne yksittäiset aineistot ja se, että mitä tehdään, jotta se kokonaiskuva on hyvä. Nyt mä annan Sadulle. Satu Helakorpi jatkaa kouluterveyskyselystä. Niin kuin tuosta edellisestä esityksestä jo kävi ilmi, että lähestytään siis ilmiöpohjaisesti. Ja nyt kouluterveyskyselyssä on kohdeväestönä 4.-5. luokkalaiset, 8.-9. luokkalaiset, lukiolaiset ja ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevat. Ja nyt on tavoitteena tuottaa näitä tuloksia sähköisen raportointijärjestelmään niin, että sieltä on helposti hyödynnettävissä sitten käyttöön. Ja nämä meidän ilmiöalueet, millä tuloksia julkaistaan, perustuu lasten hyvinvoinnin kansallisiin indikaattoreihin ja ovat materiaalinen elintaso, kasvuympäristön turvallisuus, perhe, vapaa-aika ja osallisuus, terveys ja hyvinvointi, koulu ja oppiminen, palvelut ja avunsaanti. Ja tavoitteena on tuottaa tietoa lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja terveydestä, palvelujen tarpeesta, tarpeisiin vastaamisesta, palvelujen saatavuudesta ja käytöstä. Ja sitten mitä näiden ilmiöiden takana vielä on, niin tällä materiaalinen elintaso, taloudellista tilannetta kuvaavaa, mutta kasvuympäristön turvallisuus, häirintä ja väkivalta, kiusaaminen, tapaturmat, perhe ja vapaa-aika ja osallisuus alla, perhe. No itse asiassa just nämä samat. Ja sitten terveys ja hyvinvointi, koettu terveys, mielenterveys, ruokatottumukset, myös päihteet, tupakka, seksuaaliterveys, sosiaaliset suhteet, elämänmuutokset, arki ja arjen hallinta, koulu ja oppiminen, koulunkäyntiin liittyviä asioita, luokka- ja oppilaitosyhteisöön liittyviä asioita, kouluoloja on yleensä. Sitten palvelut ja avunsaanti. Niin erilaisilla indikaattoreilla mitataan tuen ja avun saantia ja palvelujen käyttöä. Ja näitä tietoja voidaan tarkastella ensinnäkin eri väestöryhmissä, sukupuoli ja sitten kouluasteen mukaan, alueen mukaan alue, niin koko Suomi kansallinen ja sitten maakunta ja kunta. Ja sitten loppujen lopuksi myös koulukohtaiset, oppilaitoskohtaiset tulokset. Mutta sitten taustamuuttujien äidin koulutus kuvaa tätä perheen SES-asemaa, perhetyyppi, kodin ulkopuolelle sijoitetut lapset, esimerkiksi heistä saadaan tietoa, samoin maahanmuuttajataustaista ja toimintakykyvaje, kulttuuritausta, tällaisia taustamuuttujia. Ja sitten tuossa on vielä tätä, että miten tietoa tuotetaan eri tasoille. Koko maa, avit, maakunta, kunta, koulu- ja oppilaitostasoiset, ne on sitten kyllä salasanan takana. Ja esimerkkejä tästä, että minkälaisia indikaattoreita on siis muodostettu näiden ilmiöiden alle. Eli esimerkiksi tästä perhe, vapaa-aika ja osallisuus siellä alla on perhe ja arjen toimivuus. Ja nämä punaisella merkityt tässä on trendi-indikaattoreita, että on käytettävissä pidemmältä aikaa tietoa, mutta osa näistä indikaattoreista on tullut juuri nyt tässä vaiheessa, kun me ollaan tehty tätä uutta ja tullut mukaan tämä 4.-5. luokkalaisten osuus myös. Eli tämän tyyppisiä, että keskusteluvaikeuksia vanhempien kanssa, tämmöinen on pitkään jo seurantaindikaattori ja sitten hyvä keskusteluyhteys vanhempien kanssa. Perhe syö yhteisen iltaaterian vähintään 3 arkipäivänä, kuvaa perheen yhteisöllisyyttä. Vanhemmat eivät tietoisia lasten asioista, lapsen ja vanhemman välistä vuorovaikutuksen avoimuus, tämmöisiä asioita. Ja sitten harrastuksista, esimerkiksi tämä, mikä on nyt ollut kovin paljon esillä, että vähintään yksi harrastus, tämän tyyppistä voi sitten seurata. Ja
Sitten tähän sähköisen raportointijärjestelmään, joka on tulossa. Nyt vielä siis tässä on lähtökohtana juuri niin kuin Martta äsken tuossa kertoi myös, että ei aineistolähtöisesti, vaan ilmiölähtöisesti. Ja myös, että se on käyttäjäystävällinen. Mutta nyt tässä ensimmäisessä vaiheessa toteutetaan THL:n tiivistä ja kuutiokäyttöliittymän avulla, jossa on kuitenkin jo niitä samoja elementtejä, joita me tavoitellaan sitten siinä seuraavassa vaiheessa. Painopiste on käyttäjäystävällisissä tiivisteissä, joissa on valmiiksi tehtyjä koosteita ilmiöalueen keskeisistä tiedoista. Mutta sitten sinne tulee myös näitä kuutioita, jotka mahdollistavat sitten tietojen monipuolisimman tarkastelun ja porautumisen sinne syvemmälle tasolle. Ja ihan siis tähän sähköisen raportointijärjestelmään perusasioita on se, että jokaiselle indikaattorille on tehty tällainen teknisempi metataulutieto, joka kertoo siitä, mitä se indikaattori kertoo, mikä se on se määritelmä, ja sitten miten se on muodostettu, ihan se, että lasku, miten se on laskettu, tai, ja mistä, mitkä luokat on yhdistetty. Sen jälkeen myös, jos on tällaista niin kuin lainsäädäntöön liittyvää asiaa ja sitten hyviä viitteitä. Tässä on nyt nuorten päivittäin tupakoivien osuudesta tämä esimerkki. Mutta tämä kuuluu siis jokaiselle indikaattorille, mutta sitten siihen sähköisen raportointijärjestelmään tuotetaan myös tämmöinen ydinindikaattoreille tämmöinen vähän laajempi metataulu. Eli siihen sisältyy tulkintaa ja siihen nostetaan esille niitä tärkeitä asioita, joita halutaan kertoa nyt tämän indikaattorin esimerkiksi trendeistä tai sitten myös väestöryhmittäisistä eroista. Tässä on otettu esille eri kouluasteilla oleva suuri tupakoinnin yleisyysero. Ja sitten pyritään myös kertomaan sitä, mitkä vaikuttavat tähän ilmiöön. Mitä seurauksia siitä on väestön hyvinvoinnille, ja sitten myös, jos on mahdollista saada tietoa taloudellisista vaikutuksista, niin sitä tietoa kootaan siihen, ja sitten myös tähän, että miten ilmiö pystytään vaikuttamaan. Ja kouluterveyskyselyn tiedonkeruu onkin nyt tällä hetkellä käynnissä, että tehdään joka toinen vuosi, ja nyt on maaliskuussa on alkanut jo 4.–5.-luokkalaisten aineiston keräys plus huoltajat. Ja niin tässä tosiaan nyt ensimmäistä kertaa on mukana myös, että 4.–5.-luokkalaisten huoltajilta kysytään myös asioita ja niin liitetään sitten näihin tietoihin. Ja alakoululaisten tiedonkeruu on vielä käynnissä ja sitten huoltajien tiedonkeruu huhtikuun loppuun. Ja nyt on alkanut tämä 8.–9.-luokkalaisten ja lukiolaisten tiedonkeruu. Ja toteutetaan tosiaan joka toinen vuosi, varmaan mainitsinkin. Tämä oli varmaan minulta viimeinen. Ole hyvä, Maaret. Joo, päivää vaan, Maaret Vuorenmaa on minä ja työskentelen tutkijana kanssa täällä THL:ssä erityisesti kehittämässä tätä pienten lasten ja heidän perheidensä tietopohjaa. Ja osan kanssa teistä ollaan jo tästä puhuttukin, mutta lähdetään tuosta taustasta ihan lyhyesti liikkeelle. Eli tässä Satu puhui kouluterveyskyselystä, joka on jo pitkään tuottanut säännöllistä tietoa lapsista, vähän nuorista oikeastaan ja nyt sitten niistä 4.–5.-luokkalaisistakin, mutta alle kouluikäisistä lapsista ja heidän perheistään ei ole tällaista säännöllisesti niin kuin tulevaa kattavaa seurantatietoa olemassa. Että on toki hyviä yksittäistutkimuksia, erillistutkimuksia, mutta ei säännöllistä alueellista kansallista tietoa. Ja siihen tietoaukkoon ollaan nyt sitten vastaamassa. Ja tarkoitus on tässä LAPE-aikana kehittää tällä lasten terveyshyvinvointi- ja palvelut tiedonkeruumenetelmä, tuttavallisimmin LTH-tutkimus, joka tulee sitten tuottamaan alkuvaiheessa 4-vuotiaista ja 4-vuotiaista lapsista perheineen säännöllistä tietoa. Mutta tämä tiedonkeruu on siis osa myös THL-väestötutkimuksia, eli ajatus on se, että nämä siis myös tämän LAPE-kauden jälkeen jatkuvat ja säännöllisesti tulee toteutettavaksi. No, yleisesti ottaen tarkoituksena siis on yhdessä kouluterveyskyselyn kanssa niin
rakentaa semmoinen niin kuin yhteen sopiva tietopohja. Eli soveltuvin osin tuotetaan samoilla indikaattoreilla toivottavasti tietoa näistä perheistä ja heidän hyvinvoinnistaan. Mutta yleisesti ottaen siis laajasti hyvinvointiin terveyteen yhteydessä olevista tekijöistä sekä myös siitä avun ja palveluiden saatavuudesta riittävyydestä. Tuo kehittää toimiva ja säännöllisesti toteuttava tiedonkeruumenetelmä liittyy nyt tietenkin tähän alkuvaiheeseen, eli tänä LAPE-aikana on tarkoitus saada aikaan sitten sellainen menetelmä, jota on hyvä ja kätevä sitten jatkossakin toteuttaa. Ja indikaattoriasioista puhuttiinkin tuo, tai Satu oikeastaan jo puhu. Ja ensisijaisestihan me halutaan tuottaa sellaista tietoa, mitä voidaan käyttää päätöksenteon hyväksi eri tasoilla. Ja vastaamaan myös niin kuin näihin tarpeisiin, että millä sitten sitä oman väestön, oman alueen ihmisten terveydentilaa voi seurata. Ja nähdä esimerkiksi sitä, että mihin ne rahat on mennyt ja mitä silloin on saatu aikaa. Tarkoitus on toki, että sitä tietoa voidaan hyödyntää myös niissä eri lapsiperhepalveluissa käytännön työssä, eli että minkälaista hyvinvointia voidaan katsoa, että on vaikka sen oma alueen lapsiperheillä, niin miten lastenneuvolan terveydenhoitaja vaikka siinä vastaanottotilanteessa voi sellaista tietoa hyödyntää. No tosiaan siis ainakin tässä alkuvaiheessa lähdetään liikkeelle näistä kahdesta kohderyhmästä, eli kaikki Suomen nelikuiset lapset perheineen, jotka osallistuu laajaan terveystarkastukseen siinä 3-4 kuukauden iässä, ja sitten nelivuotiaat lapset perheineen taas vastaavasti siihen nelivuotiaiden laajaan terveystarkastukseen. Jatkossa on ajateltu, että tämä saattaa olla, että laajenee vielä koskemaan myös noita 1,5-vuotiaita ja sitten peruskoulun ekaluokkalaisia perheineen, mutta katsotaan sitä sitten tulevaisuudessa. Tietoa kerätään LTH:ssa sekä vanhemmilta itseltään, lastenneuvolan terveydenhoitajilta, rekistereistä ja tulevaisuudessa myös asiakastietojärjestelmistä. Ja oikeastaan tämä on jännittävä, kun ei ihan varma, missä järjestyksessä nämä diat ovat, mutta oikeastaan puhun tässä kohtaa. Eli tarkoitus on tuottaa sellaista tietoa, joka yhdistää sen vanhemmilta saavan kokemustiedon, mitä ei käytännössä oikeastaan tällä hetkellä siis saada mistään. Ja sitten taas toisaalta sellaisen objektiivisen terveydenhoitajalta saavan tiedon ja rekisteritiedon. Ja en käy näitä kaikkia kokonaisuuksia, missä LTH:ssa tietoa tuotetaan, niin tässä erikseen luettelemaan, ne pyrkii olla tosiaan samassa linjassa kouluterveyskyselyn kanssa siltä osin, kun se on soveltuvaa. Että toki huomioidaan, että raskausaikasynnytys on oleellista asiaa siinä nelikuisen kohdalla, ei enää nelivuotiaankaan kohdalla. Mutta tuosta oikeastaan tuo terveydenhoitajien osuudesta sanoisin vielä sen verran, että tarkoitus on siis tässä alkuvaiheessa laatia semmoinen hyvin lyhyt, nopeasti käytettävä kyselylomake terveydenhoitajille, missä kysytään sitä terveystarkastuksessa esiin tulleista asioista. Eli tätä tutkimusta varten terveydenhoitajan ei tarvitse esittää mitään lisäkysymyksiä tai tehdä mittauksia, vaan niin kuin hän pystyy vastaamaan sen tarkastuksen pohjalta. Ja heti kun me toivottavasti joskus tulevaisuudessa saadaan hyödynnettyä sitä tietoa, mitä se terveydenhoitaja joka tapauksessa perheestä kirjaa, niin me voidaan nämä kyselyt erikseen lopettaa. Mutta toistaiseksi me mennään tällä. Ja esimerkkinä ehkä näistä sisällöistä voisi sanoa vaikka tuohon ensimmäiseen osioon liittyen terveys- ja toimintakyky. Että se, miten me ajatellaan, tämä kokonaisuus muodostuu, eli kysytään vanhemmilta heidän näkemystään sen lapsen ja heidän itsensä terveydestä, tavallaan siitä toimintakyvystä, onko jotain, mikä sitä sellaista niin kuin normaalia toimintakykyä rajoittaa. Ja sitten sitä tietoa voidaan täydentää niin kuin rekisteristä saatavilla esimerkiksi hoitopäivillä, diagnoositiedoilla ja sitten taas tavallaan, mitä se terveydenhoitaja on kertonut. Ja oikeastaan ehkä sen verran vielä, että tuossa varhaiskasvatuskohdassa lukee lapselle iloa ja surua tuottavia asioita, eli halutaan huomioida tässä tietenkin myös lapsen osallisuus näissä kyselyissä. Ja ajatus on, että siihen nelivuotiaiden vanhempien lomakkeeseen voitaisiin laatia pari 2-4 kysymystä, mitkä esimerkiksi siitä, että minkälaisia
iloa tuottavia asioita lapsen elämässä on. Niin, että vanhempi siis kysyy ne lapselta, lapsi kertoo niin kuin ihan vapaamuotoisesti kertoen ja pyritään aikaisempia tietoja hyödyntäen luomaan sellainen strukturoitu niin kuin vastauspatteristo, että vanhempi sitten täyttää, sieltä ruksailee niitä, mitä lapsi on kertonut. No, aikatauluista sen verran vielä, että joka neljäs vuosi toteutetaan vuorovuosina, siis näitä ei toteuteta yhtä aikaa, vaan vuorovuosina, ja aina se yksi kokonainen kalenterivuosi kerrallaan sen takia, että tavoitettaisiin koko ikäluokka. Ja tulevat tiedonkeruut on siis pian, eli jo tämän vuoden loka-marraskuussa on tämä nelikuisille suunnattava pilottitutkimus, osa täällä onkin niiltä alueilta, mihin tämä kohdistuu, eli 5 maakuntaa on lähdössä mukaan tähän pilottiin ja sitten 7 kuntaa Uudenmaan alueelta. Ja sitten jo ensi vuosi, eli vuosi 2018, toteutetaan tätä nelivuotiaiden kansallista tiedonkeruuta. Sen verran vielä tästä toteuttamisesta, käytännön toteuttamisesta, että me pyritään tiedottamaan näistä tutkimuksista niin hyvin, että jokainen niin kuin kohderyhmään kuuluva vanhempi saavuttaisi sitä tietoa tästä tutkimuksesta jo ennen sitä terveystarkastusta. Toki me halutaan tiedottaa myös ammattilaisille päätöksentekijöille. Ja siellä terveystarkastuksen yhteydessä hoidetaan, tai sitten terveydenhoitaja pyytää huoltajilta suostumuksen, jos he lähtevät tähän tutkimukseen. Terveystarkastus toteutetaan ihan niin kuin aina toteutetaan, eli tämä tiedonkeruu ei tuota siihen mitään ylimääräistä. Ja sitten terveystarkastuksen jälkeen terveydenhoitaja tosiaan vastaa siihen lyhyen kyselylomakkeeseen. Ja sitten terveystarkastuksen jälkeen todennäköisesti kotona vanhemmat vastaa siihen omaan kyselylomakkeeseensa. Ja sitten hiljalleen kaikki tieto kulkee tietenkin tänne THL, jossa ne eri niin kuin aineistot, eri tiedot, ne kyselylomaketiedot, rekisteritiedot yhdistetään toisiinsa ja raportoidaan. Tässä oli varmaan mun osuus. Joo, eli sitten yksi sellainen tietoaukko, joita myös yritetään paikata, ei ainoastaan tässä LAPEssa, vaan myös tässä koko sote-kokonaisuudessa, on todellakin nämä asiakastietojen laajempi hyödyntäminen. Ja tämä liittyy siis paitsi sote-lakiin, niin myös tällaisiin muihin asiakastiedon toissijaisen käytön hyödyntämislakiin. Eli on paljon asioita, joista me ei saada tällä hetkellä ollenkaan tietoa, kuten sosiaalihuollon palvelut, jos ne ei ole laitospalveluita. Ja sitten ikään kuin tämä, mitä Maaret tuossa kuvasi, kaikki se tieto, mitä siellä kirjataan esimerkiksi niissä neuvoloissa, että me paremmin saataisiin sitä tietoa joka tapauksessa hyödynnettyä näihin rekistereihin, erilaiseen seurantaan, ettei se olisi vaan siellä asiakastietojärjestelmissä. Ja nyt ikään kuin tässä Maaretin ja Reijan, he kehittävät niitä sisältöjä, jotka sitten toivotaan, että isompi pyörä mahdollistaisi sitä lainsäädäntöä ja sitä teknistä toteutusta. Eli se on yksi asia, yritetään rakentaa sitä pohjaa niin, että meillä olisi tulevaisuudessa paremmin tietoa ikään kuin lähes automaattisesti tai hyvin helposti. Ja sitten me yritetään tässä LAPE-työssä myös hyödyntää paremmin sitä jo nyt kerättyä rekisteritietoa. Eli tutkimuksellisesti THL:ssä erityisesti nämä kohorttitutkimukset on sellaisia, ja sitten mulla on tavoitteena näihin tilastoihin saada sellaista palikkaa, jos hyödynnetään paremmin sitä rekisteritietoa. No, kuten sanottu, niin tätä tietoa on paljon, sitä on hajanaisesti, osin sitä puuttuu. Ja mä ikään kuin ajattelin, että teistä ehkä joku naivista ajatteli, että jos tämän nimi on tietopohja, tämän osion, niin te saisitte jotain niin kuin tietoa, jotain lukuja. En mä tiedä, oletteko te käynyt jo niin monessa seminaarissa, että te ette tehnyt sellaista aloittelijan virhettä. Mutta mä ajattelin nyt kuitenkin, että mä haluan teille jotain tilastotietoa jakaa. Ja lähdetään sillä tavalla, THL:ssähän on useitakin paikkoja, joista sitä tilastotietoa löytyy. Sotkanetistä löytyy periaatteessa ikään kuin eniten. Hyvinvointikompassi on väline, joka näyttää nätimmin niitä Sotkanetin tietoja, ja sitten TEA-viisarissa on erinäköistä
koulutukseen, kunnan ennaltaehkäisevään toimintaan liittyvää tietoa. Ja katsotaan tuota Sotkanettia sillä tavalla, että siellähän on tuommoinen ihan pallura kuin lapset, nuoret ja perheet. Ja kun sitä painaa, niin sieltä löytyy ne kansalliset hyvinvoinnin indikaattorit kunnittain aikasarjoina sieltä, jo löytyy niitä ikään kuin olennaisia indikaattoreita. Ei tietenkään pienistä lapsista, koska niistä ei ole sitä tietoa vielä, mutta sitä mikä on, löytyy. No sitten, jos kirjoittaa tuohon hakusanaan perheet, niin sieltä löytyy erinäköisiä tietoja. Ja mä otin tässä nyt esimerkiksi yksinhuoltajaperheet, prosentteina lapsiperheistä ja maakunnittain. Ja sitten klikkaan tuolta tuota maapallon kuvaa, niin se tuottaa ihan nätisti, aivan helposti grafiikan, joka näyttää, että miten eri maissa on näitä yksinhuoltaja maan osissa eri tavalla yksinhuoltajaperheitä. Ja täällähän näyttää olevan tämmöiset niin kuin ilmastoalueet, että tuolla Pohjanmaalla on vähän yksinhuoltaja ja sitten täällä etelässä paljon. Hassua kyllä, tämä ei ole pelkästään tämmöinen ilmastoasia. Tässä on varmasti myös merivirrat vaikuttaa. Eli kun katsotaan sitä, että missä nämä prosentit on suurimmat ja missä ne on pienimmät, niin yllätys, yllätys, niin kuin aina tilastoasioissa pitää mennä tuonne Ahvenanmaalle. Ja täällä valkoisella on Vårdö, jos on 4,8% perheistä on yksinhuoltajaperheitä. Ja heti sen viereinen kunta, Sottunga, 66% yksinhuoltajaperheitä. Kyllä, olette oikea. Sottungas on todellakin 3 lapsiperhettä, joista siis 2 on yksinhuoltaja. Eli tilastoihin aina pätee tällaista. No sitä ei nyt tiedetä. Me voidaan arvella, millaista se elämä on siellä Sottungassa. Mutta tässä on vielä nämä maakunnalliset erot. Ja nyt mä haluan nostaa yhden toisen vähän harmillisemman asian, että itse asiassa tämä yksinhuoltajaperheet on väärä termi. Tämä on siellä Sotkanetissä, joten mä en alkanut tätä korjaamaan nyt. Mä heti kyllä lähetän kollegoille viestin. Se itse asiassa on nimittäin yhden vanhemman perheiden osuus. Eli tilastokeskus pystyy laskemaan ainoastaan sen, että ketkä lapset asuvat sellaisessa, jos on ainoastaan yksi vanhempi. He periaatteessa pystyttäisiin kyllä laskemaan sitä todellista yksinhuoltajuuttakin. Ja se on yksi meidän sellainen tavoite, että sitäkin laskettaisiin. Ja tässä niin kuin varmasti monet tietävätkin, niin lapsihan voi asua vaan virallisesti vaan yhden vanhemman luona koulusyistä ja palveluista ja verotuksesta johtuen. Ja sen takia me tarvitaan juuri näitä väestökyselyitä, jotta me pystytään esimerkiksi siihen lasten asumiseen oikeasti saamaan tietää, että paljonko ne lapset asuvat milläkin hetkellä, koska se on sellainen tieto, jota ei rekisteristä koskaan tulla niin kuin saamaan. Se olisi kohtuuton vaatimus, että jokainen meistä vanhemmista kävisi aina loggaamassa johonkin, että no, tällä viikolla se Tero oli 2 päivää toisen vanhemman luona. Eli hyvää ja huonoa. Sitä tietoa löytyy nyt jo sieltä THL-välineistä paljon ja parempaa me yritetään. Kiitos teille kaikille, mutta nyt on hyvä aikaa esittää kysymyksiä ja kommentteja teillekin. Tai jos on tullut mieleen, no Marku laidistu. Tämä oli hyvä esimerkki tämä sun prosenttiluku näistä yksinhuoltajajutuista, että näin voidaan väärinkäyttää tietoa. Et niin kuin se just, että mikä tieto on sitten niin kuin hyödyllistä ja miten määritellään esimerkiksi valtakunnallisesti, kun tehdään
laajasti kyselyitä, että mikä sen kyselyn tarkoitus on, mikä tavoitteet, mikä meillä on niin kuin tietyn aikajakson tavoitteet, mihin sitä valtavaa tietomäärää käytetään, mitkä sieltä nostetaan niin kuin semmoiseksi keskeisiksi indikaattoreiksi, että näitä indikaattoreita käyttäen me saadaan nyt muutaman vuoden päästä parempaa tulosta tähän ja tähän asiaan. Ja nyt me fokusoidaan tämä juttu tähän. Et nyt kun se valtava massa sitä tietoa tulee ja me kunnissa jokainen pohditaan sitä, että no mitkäs me nyt täällä poimitaan. Janakkala, Hattula ja Hämeenlinna poimii kaikki eri. No siellä nyt voi olla sitten vaikka, että lasten ylipaino tai alkoholin käyttö samoja. Sitten muut on eri. Mitä yhteistä me saavutetaan sillä? Että tämä on niinku äärimmäisen tärkeää, että niitä määriteltäisiin, kun ei me pystytä ohjaamaan no lailla ja sitten me pystytään ohjaamaan niinku tiedolla. Tänä päivänä niin kuin yhteisiin systeemisiin tavoitteisiin, niin sen takia pitäisi ehdottomasti niin kuin löytää ne, että meillä on nämä tavoitteet, näillä tiedoilla me halutaan, että sitä viedään eteenpäin. Me halutaan jokaisesta palvelujärjestäjältä niin kuin nämä tiedot. Ja näillä tiedoilla me pystyttäisiin sitten yhdessä viemään maakunta-kuntatasolla, kunta-yritystasolla, kuntajärjestötasoilla niin kuin yhteisiä asioita eteenpäin. Et tätä mä niin kuin toivoisin, ja mitä on aikaisemminkin puhuttu ja THL:ssä puhuttu, että et määritellään. Niina voinkin vastata. Vai sanoa. Eli Niina Halmi ja THL. Ja oikeastaan tähän kommenttina, eli mä pidän sitä ihan hirvittävän tärkeänä asiana, että nyt joka tapauksessa, kun kuntiin ja maakuntiin tulee uusia velvoitteita yhä edelleen laatia jatkossakin hyvinvointikertomuksia ja seurata lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja palvelujen tilaa, että me yhdessä tehdään ja määritellään myös niitä ydinindikaattoreita, mitä sitten kunnissa ja alueilla seurataan, ja niihin fokusoidaan, ja niihin niin kuin teidän tueksenne niin myös kirjoitetaan sitä tulkintatietoa, että mitä siitä pitäisi seurata, jos huomataan, että joku asia niin kuin kääntyy laskuun tai näyttää negatiiviselta. Tämä työ on nyt alkamassa johtuen siitä, että pikkusen tämä sote-maakuntauudistuksen aikataulu kulkee nyt vähän eri aikataulussa tämän LAPE-hankkeen aikatyön tai aikataulun kanssa, mutta että valmistelutyö on käynnistymässä. Ja toivottavasti nyt sitten saadaan teidätkin mukaan tähän yhteisiin talkoisiin, eli me tarvitaan teiltä myös se palaute, että niitä indikaattoreita, mitä mietitään, että miltä ne vaikuttaa, vaikuttaako ne järkeviltä, mitä tullaan sitten ehkä ehdottamaan sinne hyvinvointikertomuksiin. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on sitoutunut tähän, eli Kuntaliittohan käytännössä sitten tuottaa sitä esimerkiksi sähköistä hyvinvointikertomuksen pohjaa, mutta THL tuottaa ne tietosisällöt, mitä seurataan, ja siinä työssä ollaan vahvasti mukana. Toinen asia ehkä, minkä mä haluaisin nostaa tähän, että toi oli Martta äärettömän hyvä toi esimerkki nyt tästä niin kuin tilastoharhasta, että mikä nousi ehkä LAPE-seminaarissa, jos teistä jotkut oli paikalla siellä viime viikolla, mitkä oli nämä LAPE-päivät, että mikä on tämä keskiarvojen harha. Eli se, että se ei myöskään riitä, että me seurataan jotain trendiä niin kuin koko väestötasolla, että mitä se tarkoittaa koko lasten tai nuorten näkökulmasta. Että nuoret ei ole myöskään hyvin tämmöinen yhtenäinen ryhmä, vaan on niin kuin tarpeen sen lisäksi seurata tarkemmin tiettyjen väestöryhmien näkökulmaa ja tarkemmin sitä porukkaa, joka sisältyy niin kuin ehkä sinne niin kuin jompaan kumpaan ääripäähän tässä ilmiössä, eikä vain sitä keskiarvoa. Et esimerkiksi tulokset näyttää ihan toisenlaiselta, vaikkapa koulukiusaamisen osalta, jos me otetaankin mukaan nämä maahanmuuttajataustaisten nuorten kiusaaminen onkin yhtäkkiä 3-kertaista niin kuin monessa maakunnassa, että se on 3 kertaa useampaa, tai toimintarajoitteisten nuorten kiusaaminen, joka myös ohjaa sitä, että mihin meidän tulisi niin kuin kiinnittää huomiota, ja ohjaa myös ehkä sitä niin kuin resurssien ohjaamista, jos taas niin kuin vedetään sitä yhteistyölinkkaa tänne budjettipuolelle. Ja sitä tietoaukkoa me ollaan nyt myös paikkaamassa tässä, niin kuin Satu Helakorpi toi esille, että me tuotetaan nykyistä enemmän on mahdollista tarkastella myös näiden niin kuin eri väestöryhmissä näitä nuorten, lasten ja nuorten hyvinvoinnin tilannetta. Ja se pitää ehdottomasti myös kytkeä sinne niin kuin kuntien ja maakuntien velvoitteisiin seurata myös niin kuin yksityiskohtaisemmin, ei vain pelkästään tätä keskiarvotietoa. Täällä on nyt ainakin 5 puheenvuoroa. Mä annan siinä järjestyksessä, kun oli pyydetty. Vastasi jo, et enää tarvitse. Sitten Maria-Kaisa oli seuraava. Oli. Täällä oli useampi, mutta siis mä olin vaan tällainen kato. Joo. Kronologi.
kuuluuko tästä? Joo. No, minä haluaisin kyllä alleviivata tätä ydinindikaattorien määrittelyä ja siinä tämän meidän LAPE-toimijoiden niin kuin vuorovaikutuksen merkitystä, että meidän pitäisi oikeastaan nyt suunnitella sitten, että olisiko se syksyllä vai mikä se olisi se hyvä ajankohta, milloin me niin kuin otettaisiin tämä asia työn alle, koska se on niin kuin ihan ydinasia, että miten se kuntien hyvinvointiraportoinnin sisältö, miten maakuntien hyvinvointiraportoinnin sisällöt muotoutuu, ettei käy niin kuin Markku sanoi, että kaikki ottaa jotkut erit. Ja sitten meillä ei ole niin kuin mitään semmoista kansallista vertailukelpoisuutta. Ja siihen kytkeytyy myös se, että mä tässä, oliko se nyt viime syksynä, perehdyin tähän kuntien hyvinvointikertomusasioihin, että miten niitä tehdään, niin mä olin oikeastaan niin kuin ällistynyt siitä, että miten vähäistä lasten ja nuorten osallistuminen siihen kuntien hyvinvointikertomus niin kuin tuottamiseen oli ainakin niissä kunnissa, jotka siihen minun tavallaan semmoiseen, ketkä oli mukana siinä THL:n tilaisuudessa. Ja niissä myöskin se, että oppilaito, niin kuin kouluissa olevien lasten oppilaiden hyödyntäminen siinä, että no mikä tässä täällä meidän kunnassa on hyvin ja mikä huonosti ja mitä pitäisi tehdä hyvinvoinnin edistämiseksi, niin se oli hyvin minimaalista. Että tähän niin kuin liittyy myöskin tämä lasten ja nuorten osallistuminen olennaisesti siihen tiedon tulkintaan, että se on niin kuin hyvin tärkeää, että on tämä ammattilaistulkinta, mutta sitten siellä oman kunnan kontekstissa se keskeinen tulkitsija on myös ne lapset ja nuoret, jotka on vastanneet siihen, että onko kiusaamista tai kuunteleeko opettajat minun mielipiteitä. Ja sitten toinen, mitä alleviivaisin, oli tämä yhdenvertaisuusnäkökulma, joka kiinnittyy sitten siihen lapsen oikeuksien sopimuksen ikään kuin sisään ajamiseen tähän meidän ajatteluun. Että on ehkä niin kuin kaikkein niin kuin konkreettisin tapa lähteä myöskin sitä lapsivaikutusten arviointia tekemään niin, että hyödyntää niitä eri taustatekijöillä olevien lasten tietoja kouluterveyskyselystä, vaikka just kiusaamisen tai vanhempien vuorovaikutus vanhempien kanssa. Ja sehän niin kuin nytten mahdollistuu paljon enemmän mitä aikaisemmin. Joo, kiitos. Eli Marja Päivänen ja Tampereen kaupungilta palvelulinjan päällikkö näiden lasten ja nuorten sote-palveluiden kanssa tekemisissä. Nyt on oikein hyvä, että tulee tämmöistä säännöllistä tiedonkeruuta myös 4-6-vuotiaille ja 4-vuotiaille, ja koska kouluterveyskysely on perinteisesti ollut se, mitä on hyvinkin tarkkaan katsottu ja lasten ja nuorten palveluissa siis tutkittu. Ja kun tätä kyselyä ei aikaisemmin ollut valtakunnallista, niin Tampereella on tehty nyt 3. kertaa tänä vuonna 4-vuotiaille tämmöinen hyvinvointikysely. Et mielellään ollaan sitten mukana tämän näissä indikaattoreiden pohtimisessa, koska meillä on just uunituoretta tietoa näistä, että juuri tällä hetkellä henkilö tuolla Tampereella lapsiasiamiesti ja Heinäsoa purkaa sitä kyselyn tulosta ja pohtii, että miltä nyt tänä vuonna näyttää. Niin ensimmäinen kommentti tuohon tiedon keruuseen, että neuvoloiden kautta on toki toi, ja siinä on ihan hyvä tilaisuus kerätä. Me ollaan otettu se aikaisemmin, tai nytkin oli tarkoitus näin, että päivähoidon kautta se tieto menee perheille siihen kyselyyn. Ja tässä on semmoinen havainto, että 2 aikaisemmana vuonna me ollaan onnistuttu se tietoteknisesti järjestää niin, että sähköpostiosoitteisiin on suoraan perheelle mennyt se kysely, niin siinä on tullut reilusti yli 1000 vastausta, että lähes niin kuin puolet on joka tapauksessa enemmänkin ehkä vastannut sitten. Ja sitten neuvoloiden kautta ja tämmöisen normaalin tiedottamisen kautta, niin ollaan saatu vastauksia 1000+. Tänä vuonna se ei onnistunut sitten tämä sähköpostikysely, niin jäi alle 500 vastausmäärää, että se on sitten vähän harmittavaa, koska nyt tavallaan tulosten vertailu on sitten toisen sortista. Mutta sen voi pongata sitten tästä ensimmäisestä, että mistä ollaan ensinnäkin toi alueellinen koodi, että kun laitetaan näitä, niin postinumerot, esimerkiksi Tampere on iso kaupunki, paljon lähiöitä, niin meillä on hyvin tärkeää myös tietää just tämä postinumeroalueellisuus, mistä Markkukin tuossa alusti, niin se on ihan hyvä niihin kyselyihin lisätä. Ja toinen sellainen tekninen asia on se, että meillä oli lapsen sukupuolesta tyttö, poika, muu, ja me ollaan saatu vastauksia muu, ja erikseen palautetta siitä, että kiitos edistyksellisyydestä, että on ajateltu niin, että sukupuolia on myös muu. Että kun kouluterveyskyselystä tällainen kohta puuttuu, niin tämä henkilö oli antanut siitä sitten palautetta meidän kyselyyn, että kiitos kun olemme edistyksellisiä ja otimme tämmöisen muu sukupuolenkin huomioon.
että huoltaan aiheuttaa raha-asiat, työasiat ja oman vanhemmuuden jaksaminen ja tukea perheet saa päivähoidosta 64,5% on ilmoittanut ja neuvolasta 52%. Eli todella tärkeää just se, että vaikka niin kuin sote ikään kuin lähtee pois kunnista, niin se kuntaan jäävä koetaan todella tärkeäksi tueksi lapsiperheille. Että on, että niin kuin kyllä nämä on ihan hyviä havaintoja. Olikohan tässä joku muu pongaus vielä, mutta että tämän tyyppistä meillä on tehty, mutta nyt sitten ensi vuonna odotellaan sitten valtakunnallista, mutta mielellään oltaisiin Tampereelta mukana tässä työssä. Joo, hyvä. Onko vielä aamupäivä? On näköjään. Pekuri Jari, muutosagentti Kanta-Hämeestä. Tosi mielenkiintoista keskustelua ja oikeastaan pongasin noista tuossa äsken olleesta esityksestä. Siellä oli tämmöinen heitto, kun tiedon pitää seurata asiakasta. Jotta jos miettii tätä LAPE-työtä tällä hetkellä, tämä tiedolla johtamisen teema on semmoinen, mikä tulee joka ikisessä seminaarissa esille. Ja ainakin nyt sitten Kanta-Hämeessä, kyllä varmaan muuallakin Suomessa on herännyt semmoinen ajatus, että se on yksi semmoinen kokonaisuus, missä pitää onnistua, jos me halutaan tässä ikään kuin päästä parempaan tilanteeseen palveluiden vaikuttavuuden suhteen tai sen suhteen, että asiakkaat saa niin kuin oikea-aikaisesti sen tuen, mitä he tarvitsevat. Ja tähän selkeästi musta liittyy nyt sitten se, että kuinka hyvin me kyetään hyödyntämään niitä rekistereitä ja niitä tietoja, joita siellä rekisterissä on. Todettiin, että tiedon pitää seurata asiakasta. Missä vaiheessa meillä on sellainen tilanne, että me kyetään niin kuin yhdistämään yhteen asiakkaaseen ne sote- ja jopa sivistyspuolen palvelut, joita he käyttää, jotta me voidaan niin kuin rakentaa järkeviä palvelukokonaisuuksia niin, että se ei ole tämmöinen pirstaleinen se asiakkaan arki niin kuin palveluiden näkökulmasta. Osaako tähän joku vastata, mutta tähän ainakin Kanta-Hämeessä haluttaisiin saada tietoa nopeasti. Sen verran vielä sit sitä, että tämä indikaattorityö on sillä mielenkiintoista, että jopa niin kuin humanistin se koukkaa mukaansa, joka on mun mielestä aika yllättävää, mutta näin se vaan on. Ja maakunnat tekee tällä hetkellä aika paljon niin kuin tähän tietotyöhön liittyvää askaretta, että olisi tosi hyvä, jos tulisi ikään kuin vaikka nyt sitten THL nopeasti ulos näiden niin kuin isojen linjausten kanssa. Joo, Hakola Katja Keski-Pohjanmaan LAPEsta, tämän toimintakulttuurin muutoksen projektityöntekijä. Mietin tuossa kouluterveyskyselyn esittelyaikana, että voi, että kun tulen siis jatkossa ottamaan kaikkiin näihin tapaamisiin vähintään yhden nuoren mukaan, koska tämä nuori olisi kommentoinut paljon. Haaste on siis siellä, mä olen itse osallisuuskoordinaattori taustaltani ja nuorten kanssa käsitellyt näitä kouluterveyskyselyn tuloksia. Ja se haaste on siinä, että se tiedon esitettävyys on todella niin kuin hankala. Että jollekin nuorisovaltuuskunnan kouluterveyskyselyn käsittely, niin se on tosi työlästä ja se on raskasta se tieto, millä tavalla se esitetään. Että ihan niin kuin just tämä, että nämä lasten ja nuorten rooli siinä sen pohjatiedon niin kuin tulkinnassa on tosi tärkeä, koska hehän on niitä, keiden tulee myös kertoa meille, että mitä niille asioille pitää tehdä ja mitä niille on tehtävissä ja mitä he itse voivat tehdä. Et nyt niinku tavallaan tämä tiedon tuottaminen myös sinne niille, ketkä näihin kyselyihin vastaa, niin ihan haastaisin THL kehittämään nyt sitten tämän digiloikan aikana vaikka jonkunlainen animaatioversio, josta tulisi näitä tietoja esille, jota voi suoraan esittää niinku käsitellä lasten ja nuorten kanssa. Et pitäisi tänä nykyaikana olla niinku täysin mahdollinen. Saako kommentoida tähän nopeasti väliin? Eli kouluterveyskyselyllä olemme miettineet, että tässä tulee, se ei tule vielä tämän raportoinnin ensimmäisessä vaiheessa, ei ole vielä syyskuussa, mutta tämän LAPE-hankekauden aikana, niin tulee erillinen palikka, mikä on tarkoitettu sinne kouluihin ja oppilaitoksiin, nuorille itselleen sekä huoltajille, että sitten opettajille niin tueksi, että millä tavalla näitä kyselyn tuloksia voidaan käsitellä ja käyttää hyödyksi siinä koulutyössä ja millä tavalla nuoret ja huoltajat saavat sitten palautetta myös siitä oman kuntansa. Eli sinne tulee ihan vähän erityyppiset indikaattorit ja ihan erilainen tulkintatieto, mitä näille ammattilaisille suunnatuissa tulossa on. Ja pakko kommentoida, tehkää sitten mahdollisimman yksinkertainen, koska se on siis niin yksinkertainen kuin vaan mahdollista, koska siis siellä arjen näkökulmasta niin ihan oikeasti kaikki nämä kouluverkkoraportit, 60-sivuiset raportit, mä tiedän, että se tieto on tärkeää, mutta silloin kun niitä lähdetään käytännössä tekemään siellä, käsittelemään lasten ja nuorten kanssa, kun itse on ollut siinä roolissa, niin tiedän, että monissa koulussa on jäänyt tekemättä esimerkiksi oppilaskunnan hallituksen lausunnot, koska ei opettajalla ole aikaa lähteä tulkitsemaan sitä 60-sivuista raporttia, että kuinka mä käsittelen tämän sen hallituksen kanssa. Et mä oon esimerkiksi meidän kunnassa tehnyt sen tulkinnan ja jakanut sen kaikille ohjaaville opettajille.
Et tavallaan se, että et siellä arjessa niin ei siellä ole aikaa, eikä siellä ole osaamista, että mahdollisimman yksinkertaisia, tai sitten pitää olla sitä tukea siellä paikallisesti, miten käsitellä näitä tietoja. Mä tykkään haasteista, niin mä yritän vielä vastata tuohon tietoseuraan asiakasta kysymykseen, joka on kieltämättä hyvin hankala, koska ne keskeiset lait, kuten asiakastietolaki, lakikokonaisuus on vielä auki. Mutta se, mitä on siis suunniteltu, on, että kaikkien sote-palveluiden asiakasrekisteri tulee maakunnalle. Eli kaikki se tieto maakunta omistaa sen. Se on, jos ei se ole niin kuin fyysisesti maakunnan serverillä, niin sillä järjestäjämaakunnalla pitäisi olla oikeus kaikkiin niihin tietoihin. Nyt on epäselvää, että jos mä käyn Mehiläisessä omilla rahoillani lapseni kanssa, niin onko se maakunnan tietoa, tai jos mä käyn siellä maakunnan lähettämänä, niin sitten se ainakin olisi sitä maakunnan tietoa. Mutta ajatuksena on siis, että se maakunta omistaisi kaiken sen tiedon, ja sen maakunnan pitäisi sitten rakentaa sellainen järjestelmä, jossa ne työntekijät saa käyttää sitä tietoa käyttöoikeuksilla. Ja tämä on niinku teknisesti hankala rakentaa sellainen ohjelma, joka palvelee kaikkea ja joka huomioi sen, että tässä tietoturva-asiassa voi niinku mokata vaan kerran, sen luottamuksen voi mokata vaan kerran. Ja sen takia niinku esimerkiksi se apotti on joissain kirosana ja toisissa ikään kuin rukoustyyppinen sana, eli siinä ja unassa pyritään nimenomaan rakentamaan järjestelmiä, jotka pystyy hallitsemaan sitä, niitä käyttöoikeuksia siitä, että kenellä kullakin on oikeus nähdä mitäkin osia siitä asiakkaan tiedosta. Ja siis mun näkökulmastahan tämän pitäisi olla toiminnassa silloin, kun sote- ja valinnanvapaus tulee voimaan, mutta tosiasiassahan näin ei tule käymään. Mutta se on kuitenkin se tulevaisuuden niin kuin visio. Kiitos paljon.